kohteeseen tuleville yksiköille. Mitä on edessä? Poliisi käyttää omaa yksikköään liikenteen katkaisuun. Tärkeää on taata pelastajille työturvallinen toimintaympäristö. Poliisi käy tarkistamassa tilanteen autolla. Paljonko on potilaita, mitä on mahdollisesti tapahtunut, mikä on loukkaantunut. Auto palaa. Tällaisessa tilanteessakin on ajaa ohi rauhassa ja antaa pelastajien tehdä työtä. Pelastusyksikön johtaja käy tiedustelemassa tilanteen ja päättää sen perusteella palokunnan toimenpiteisiin. Yksikössä kaikilla on ennalta määrättyjä tehtäviä, joita harjoitellaan palokunnassa. Yksikön johtaja käskyttää miehiä ja pelastustyö alkaa. Yksikönjohtaja antaa lisätietoja paikalle saapuneelle ensiapuryhmälle ja vastuuttaa heille potilaiden ensihoitotoimenpiteitä. Auto on edelleen tulessa, joten palokunta joutuu ensimmäisenä toimenpiteenä sammuttamaan uhkaavan tulipalon, jotta potilaiden ja pelastajien turvallisuus voidaan taata. Sammuttamiseen käytetään vaahtopistolia, joka on erinomainen väline mahdollisten palavien metsien ollessa kyseessä, jota autossa saattaa vaatia. Tiedät se heti, autopalo on tuo vähän. Tuleeko? Ambulanssi. Kato, siellä on tikka tällä loukalla. Tilannearvion perusteella on tehty päätös, että potilaan turvallinen ulossaattaminen onnettomuusautosta vaatii palokunnalta aivon purkamista. Toimenpiteet aloitetaan sillä, että auto stabiloidaan eli vakautetaan silaamalla auton alle siihen tarkoitukseen portaat. Tämä tarkoituksena on, koska autosta myöhemmin erotetaan osia, jotta kori voi notkahda ja aiheuttaa potilaalle lisää vahinkoa. Nykyautoissa on paljon turvalaitteita. Tästä syystä se rattiin on kiinnitetty airbagin turvaaja, joka estää mahdollisesti vielä laukeumattoman turvatyönnön räjähtämisen ja mahdollisesti lisävaurioiden syntymisen. Lääkäri on ratkoa kohteeseen ja hoitaa potilaita. Ensimmäisten toimenpiteiden joukossa on saada yksi pelastajista auton jääneen potilaan luokse. Tehtävänä potilaan ensihoidon aloittaminen, potilaan rauhoittelu ja potilaan suojaaminen lasisirpaleita ja muuta irrotustilanteessa syntyvää matkaa.
Mahdollisimman aikaisessa vaiheessa pyritään potilaalle laittamaan kauri, joka tukee hinkkaa ja selkärankaa. Saman aikaan valmistellaan nesteytyshoidon aloittamista. Tehtävä on potilaan peruselintoimintojen, eli hengityksen ja verenkierron turvaaminen. Samaan aikaan lääkäri tutkii potilaan